Morjensta, Juuso! Missäs me ollaan? Kerropas vähän. Me ollaan Retrokellarissa Tampereella Kalevassa. Joo. Koneet.net on niinku se virallinen nimi, mutta mä nyt puhutaan niinku aina Retrokellarista. Että se on niinku, suoraan sanottuna ei ole keksitty mitään hirveän ytimekästä. Kyllä, eli tervetuloa katsojat tänne Retrokellariin sitten. Tää on vähän niin kuin komiat kokoelmat, mutta kyllä tää on oikeastaan vähän enemmänkin kuin komia kokoelma. Tää on niin kuin oikeastaan elämäntapa ja siis tämmönen niin kuin man cave, ultimaattinen man cave, sanoisitko niin? Kyllä, sitä tässä on haettu ihan hirveästi, että tässä on En viiti edes laskea työtunteja enää. Joo. Eli sä sanoit tuossa aikaisemmin, kun vähän juteltiin tässä, että niinku, vähän niin kuin harrastuksesta tuli ammatti. Niin, toivotaan, että tällä hetkellä toivotaan, että tämä on nyt ollut niin kuin valmiina muutaman kuukauden ja nyt kesä tietenkin kun on menossa. Varmaan kun videokin tulee ulos, niin vielä on kesä menossa, mutta että on niin kuin hiljaista aikaa ollut, mutta toivotaan tässä, että lähtee. Joo. Tää on semmoinen paikka, minkä kuka tahansa voi vuokrata, eikö niin? Joo, kyllä. Joo. Eli miten tämän sitten voi vuokrata? Sieltä teidän nettisivuilta? Joo, ihan koneet.net laittaa vaikka ihan mailia. Joo. Ja sitten jos tänne tulee vaikka porukalla, niin tähän saa tuoda juomia. Joo. Yes. Ja tää on ihan toimiva, hienon näköinen. Ja tää on taatusti riittävä juomille. On kyllä, joo, se riittää. Joo. Ai. Mutta mennään nyt sinne sisään sitten, joo. Emulators past this point. Kyllä. Oi, kun on hienoa. On todellakin komiaa tässä nyt. Joi. No niin. Lähdepäs siitä selittää, että mitä täällä oikein on sitten. Että aloitetaanko jostain ihan sieltä reunasta vaikka sitten, niin kun, mennään järjestyksessä, niin tulee varmasti kaikki. No, ehkä se pääidea on tässä nyt se 8- ja 90-luku, mikä kyllä varmaan niin näkyykin. Joo. Että se on se, tietenkin niin kuin, kun se on itselle se ollut juttu, mutta sitten mä oon 78 syntynyt. Ja tässä on paljon sitä, koska on niin kuin tosi vaikea nyt omallekin tenavalle selittää sitä, että kuinka uskomaton se muutos oli 80 vuodessa. Just näin. Et nyt mennään, niin kuin mä aina, esimerkiksi niin kuin tässä Aamulehden haastattelussa, mikä sekin tuli joskus, niin jos nyt mennään 20 vuotta taaksepäin, niin Pleikkari 3 on julkaistu 19 vuotta sitten. Ja meillä on edelleen, ei se nyt ole enää käytössä, mutta se on hyllys vieläkin, että se Pleikkari 3 ja siinä on paljon Minecraftia pelattu. Et se, niinku se muutos, mikä on tullut siinä, mikä tapahtui 80- ja 90-luvulla, niin mä oon yrittänyt tätä niin kuin, tai sitä tuoda tänne esille. Se oli kotiviihteen ja kotipelaamisen, mikä tietenkin on sama asia, mutta se oli niinku sellainen ihan uskomaton läpimurrosaikakausi. Se oli se, kun periaatteessa niin kuin internet yleistyi. Niin, tai siis vielä enemmän, sanotaan niin kuin, että jos sä menet 70-60-luvulle, niin mikä silloin oli kotiviihde? Se oli ostaa vinyylilevy. Kyllä. Eihän silloin, ei ollut videoa edes. Ei ollut mitään, et sä voinut vuokrata videoita. Telkkari ja sitten vinyyli. Joo, ja sitten telkkarista tuli ajankohtainen joku ehkä kakkonen mustavalkoisena. Niin. Ja sitten se ensimmäinen, mistä itsellä se lähti, niin se oli tietenkin se oli VHS, vuokraleffat. Niin. Ja samaan aikaan tuli sitten, kun ne rupesi yleistyä, niin iski nämä ekat kotipelikonsolit ja 64. Niin. Ja varsinkin 64 on se, mikä sen Suomessa mun mielestä niin kuin löi todella kovaa läpi. Tasavallan tietokone. Joo, että se oli semmoinen, minkä pystyi sitten niin kuin vähän köyhempikin työläisperhe pystyi ostamaan. Ja sitten se ostettiin sitten varmaan monet aloitti mustavalkoisella pikkutöllöllä, niin kuin minäkin sen kanssa. Ja sitten niin samaan aikaan, kun tuli kuusnepa, niin sitten myös löytää niin kuin videonauhuri myös Suomessa itsensä läpi. Ja näköjään tässä on aika alan klassikoita. Siinä on Predatoria, Aliensia ja joo, näissä on paljon semmoista niin kuin tällaista, että mä oon hirveästi yrittänyt miettiä sitä, koska totta kai sä mietit sen niin kuin omien lasien lävitte paljon, mutta mä oon yrittänyt miettiä hirveän myös ammattimaisesti sitä. Eli että tässä on niinku, että esimerkiksi tämä VHS-kokoelma, ne on sellaisia, mitä mä oon aina itse halunnut itselleni kokoelmaan, mutta sitten ne on myös semmosia, mitkä on, mä yritän, että ne olisi tosi kova läpileikkaus siitä aikakaudesta, niistä kovimmista, koska tämän paikan ei ole sillä tavalla tarkoitus olla niinku
tietokonemuseo tai VHS-museo, vaan se, että sä pääset nauttimaan niistä aidosti. Ja täällä on kaikki mitä täällä on. Niin kaikki toimii. Kaikki on käytössä. Kyllä, kaikki on käytössä, paitsi joka kerta rikkoutuu joku, kun tänne tulee, mutta siis se pitää korjata. Kaikkia voi kuunnella, lehtiä voi lukea ja semmoista just niinku tommosia asioita, minkä kanssa sä joutuu vähän painimaan, kun sulla on harvinaisia vanhoja mikrobittejä. Mutta sitten mulla oli pakko ostaa niinku toinen setti mikrobittejä, mitä voi jättää niinku ihan ihmisten luettavaksi. Kaikkia voi pelata, VHS:ia voi katsella. Tää telkkari on ihan järjettömän iso ja tää on kuvaputkitelkkari. Kerropas vähän tästä. Se on käsittääkseni, tai siis varmasti on Suomen isoin 4:3 putkitelevisio Tapola-firman. Tapola, siis tää muistamarkka. Joo, eli tää oli torissa yksi perjantai ja sitten mä soitin kaverille, että nyt vartistartteet on pakettiauto ja se kysyi, että minkä takia, eikö nyt mennään, äläkä kysele. Ja se oli sitten ilmaiseksi, sen sai sieltä. Lielahden Nilosen pää. No se oli ihan ilmatteeksi. Joo, mutta toki se oli täysin rikki. Et sitten toi tuttavat Reprogadella sitten korjasi sitä alkuun, mutta siinä oli vähän vielä jäi vikaa ja mä sitten sitä vähän fiksailin loppuun, mutta se on ehkä sieltä pelastunut. Se ei varmaan nyt tämmöisen niin videon välityksellä ei niin hyvin välity, mutta kun se on ollut neukkarissa ja sitten se on mennyt joskus rikki, niin se putki on äärettömän hyvässä kunnossa, kun siinä ei varmaan ole tunteja 1002 enempää. Tästä tai pyörimään, niin näkyy vähän liikkuvaa kuvaa. Tämä tietysti vähän välkkyy nyt tässä videolla, mutta siis sanoiko että 37-tuumainen? Joo. Se on ihan järjettömän iso. Ja toista 100 kiloa, 110, joku semmoinen, että kyllä se niinku... Joo, tässä varmaan tarvittiin 2 ukkoa niinku roudaan ovesta sisään. Ja tää itse asiassa oli ihan Ylelläkin oli yhdessä semmoisessa retropelin sarjasta Yle Galaxy, mikä on niinku tämmöisen nuoremmille tarkoitettu teineille. Joo, se on stereot. Joo, tää on niinku sitä... LP soitiin ja kasettia. Joo, ja kaikki pitää olla ja kaikki ei pysty soittaa. Voi soittaa kasetteja ja voi soittaa vanhaa kunnon. Täällä on totta kai pitää olla noiset, pitää olla Bogart Company, Bogart Company jumaan kautta. Ja sitten totta kai Synthesizer Greatest, ne pitää olla ehdottomia. Ihan klassikko. Joo, kyllä. Että näistä se on niinku lähtenyt mulla se että kuunneltiin naapurissa Heviä. Siellä on 84, 85, 86 Waspia justiinsa. Hoidattiin sitä aivona pissampaa ja kaikki sitä hoidas. Ja sitten, mut toi Synthesizer Greatest oli varmaan se, mä muistan, se tuli varmaan Tuurin kyläkaupasta silloin. Kasettina saattoi olla, mulla oli kyllä vinyylikin tosiaan. Se oli ensimmäinen, mikä toi sitä konemusiikkia itselle. Sitten Raptorin ensimmäinen tuli 90. Oi baby. Se oli semmonen muutos ja sitten se on myös tässä sitten se, että kun kotivihde oli se 80-luvun murros ja tietokoneet, niin konemusiikki oli 90-luvun. Se mikä käytännössä just räjähti, voi sanoa. Jos sä mietit 80-luvun loppuun, niin konemusiikkia tarkoitti just niinku synthesizer tai oli ihan Bogarttikin, olihan sekin konemusiikki. Olihan siellä syntikoita käytännössä aika paljon. Cobrassa on syntikkas kore kyllä. Niin, mutta sit kun se alkas tuli Prodigy ja kaikki, niin se 90-luvun se niinku räjähti ihan käsiin. Se oli tämmönen dance music. Joo, ja niinku teknostahan se alkoi, mutta sitten se muuttui tosi nopeasti, että se niinku meni semmoisen enemmän niinku hyvin kaupalliseksi, mutta mitäs jos niinku tulee tänne ja haluaa pelata, niin voiko sä kertoa vähän mitä pelejä tässä on? Sanotaan vaikka näin niin kuin Nintendo, SNES ja Mega Drive. Siinä on tämä niin pääkattaus. Joo. Ja niissä on kaikki pelit, mitä on julkaistu. Eli sulla on tommonen Everdrive siellä. Joo, siellä on kaikissa on tämmöiset Everdrive. Joo, ja siellä on siis, sehän tarkoittaa sitä, jos ei katsojat tiedä, niin siellä on semmoinen niin kuin moduuli, missä on sisällä tommonen niin kuin, siis muistikortti. Ja siihen voi ladata sitten niitä pelejä. Se on niinku, tässähän me mennään nyt siellä tällä legendaarisella harmaalla alueella, mutta sanotaan, retropelaaminen ei käytännössä ole mahdollista. Siis, että on semmoisiakin ihmisiä, joilla on jollain järjettömät pelikokoelmat jokaiseen koneeseen, mutta se on itselle täysin Joo. Mutta niin kuin täällä kyllä varmasti niin kuin mies viihtyy, se on niin kuin ihan taattua pelien suhteen. Ja kyllä. Pelit-lehtiä löytyy. Siis tässä on varmaan sulla kaikki numerot sitten. Niitä ei tarvitse olla ihan kaikkea, mutta hyvin paljon. Sanotaan, että siis täällä on mikrobittejä, C-lähteitä, tietokoneet, kaikki niin 80-90-luvun lehdet. Niitä on melkein
2 metrin pino. Et niitä on niinku... Tässä on tämmönen lehtipiste, mutta tuolla on nämä on vissiin kaikki lehtiä. Joo, kaikki on. Joo. Ja sitten tässä oli kans tämmönen lehtipiste, oikein tämmönen vanhan ajan tyyliin, että pystyy pyörittämään näitä. Hienoa. Täällä on ensimmäinenkin. Niin täällä on se kaikki näitä niinku tämmösiä hauskaa knopihommia, että sä voit lukea vanhoja kuvastoja esimerkiksi. Tai näitä Infon greatest bitsejä, hitsejä. Joo, Info, se oli se tietokoneliike. Kyllä. Joo, vitsi. Tää oli meillä siis, kato kun se oli siis Seinältä tosiaan kotoisin tässä, niin kuin puhuttiin ennen tätä videoa, niin siellä ainoa tietokoneliike oli Info ja Datainfo sen jälkeen. Just. Ja sitten kun sä menit sinne, sen hajunkitteeksi muistaa niistä koneista, kun oli päällä siellä ja sit sä aina haavelit, että vois ostaa jotain. Niin... Meillä oli Tampereella siis Info, Microbit. Onko tää ihan eka? Se on ensimmäinen. Ihan eka. Elikkä mitä se on vuodelta 85 vai? 84. Se on se, mistä se... Näitä varmaan itselle ei vielä tullut, mutta nämä vielä muistan, että 86 mulle tuli sitten jo kotiin pittiin. Se varmaan tuli hyvin monelle Suomessa, että se oli semmoinen... Niin... Alter Ego, muistan ton pelin kyllä. Niin sitten piti sanoa, että Tampereella meillä oli Info ja sitten oli Triosofti oli Triosofti on vieläkin. Niin on, joo, siis joo, kyllä. Lidli, Rautatien kadun Lidlin vieressä. Se on ollut hyvin siinä samalla huudella vissiin todella pitkään. Joo. Hyvä tuttava tai Reprokaden. Sanoitko, että nämä on siis kaikki ihan toimivia koneita? Kyllä. Eli jos periaatteessa haluaisi vaikka spekkiä pelata tai käyttää, niin se tosta vaan vedetään toi RC ja vedetään tohon telkkariin. Joo, siinä itse asiassa mutta kaikki on silleen toki, että mä laitan sitten jos joku, ne on enemmän että täällä on niinku tää peruskattaus on, ja sitten joku pieni maksu, jos haluaa jotakin lisäkoneita pelattavaksi, koska se pitää aina virittää kuitenkin ja testata ja ottaa televisiot sitä varten. Joo. Tuo on Saturni, onko toi Atari vai ColecoVision? Intellivision. Mikäs tää? Tää on mulle tuntematon tää. Se on niinku MSX. MSX, joo. Se on niinku, multa itse asiassa nyt tästä vielä puuttuu, mulla on kotona PSP. Mut kaikki tämmöiset perus, se ei ole tässä näytillä, eli silloin oli MSX, Spectrumi, Amstrad ja Commodore. Ne oli niinku se 4 iso. Et mulla on se ei ole nyt tässä näytillä, mutta Amstradikin löytyy. Ja se oli semmoinen jännä masina, missä oli kasettiasema oli siinä sisäänrakennettuna siinä värkissä, mutta kaikki täällä on tää... Pelintekijän opas. Joo. Joo, jatka vaan. Tosiaan, niinku, että tän ei ole tarkoitus olla tietokoneen museo, koska niinku tosiaan siis se määrä koneita, mitä 80-luvulla ja 90-luvulla julkaistiin, on aivan käsittämätön. Tässä on sulla PlayStation ensimmäinen ja Saturni. Joo, ja Nintendo 64 on sitten myös siellä. Ei Saturni, kun siis Dreamcast. Joo. Nintendo 6, kato mä en huomannutkaan sitä, mutta joo. Siis mä en ole ikinä nähnyt livenä tota Dreamcastia. Se on joo, niinku, se on. Nämä on kaikki tosiaan kytketty, niitä voi sitten vaihtaa noista mikäs tää nyt on toi SCART-jakajasta, mutta nämä on tosiaan. Mutta se oli ihan niinku ihan oikeat ohjaimetkin kyllä. Meidän pitäisi itse asiassa mä voisin tosta semmoisen sanoa niinku se kun tämä idea on se 79-99. Elikkä tämä peli. Tämä oli tähän julkaistiin itse asiassa ulkomailla 78 muistaakseni, mutta se on tullut Suomeen niin kuin Philips Videopack. Ja sitten hei, se on pongi. Sulla on varmaan mennyt aikaa, kyllä nämä on kaikki niin. Ja nämä on siis korjattu, tosiaan jokainen on käytännössä korjattu, vähintään avattu ja putsattu. Joo. Mutta tämä on se, elikkä tämä on se ensimmäinen, mitä on käytännössä ollut Suomessa kodissa. Ja se on varmaan monessakin maassa eka. Joo. Tämä on se, Texas Instrumentti teki tommosen all-in-one piirin, mikä tämän sanotaan pongipiiriksi. Ja se lähti aivan käsit, oliko se 76, kun se julkaistiin, mä en ole ihan varma, vai 75. 76 saattoi olla. Ja sen jälkeen niitä tuli sit niinku miljoona. Just, niin tämmöisiä klooneja. Joo. Mutta mä väittäisin, mä yritin etsiä hirveän paljon esimerkiksi tekniikan maailmasta vanhoja mainoksia. Että koska näitä on ruvettu tuomaan, koska niitä yleensä tekniikan maailmassa aina mainostettiin. Niin. Mutta mä en löytänyt mitään tarkkaa päivämäärää, mutta sanotaan näin, että ennen vuotta 79 ei ole paljon ollut. Siis niinku Suomessa tällaisia pelikoneita, mä väittäisin. Se on aina vaikea niin tietää, milloin mikäkin on julkaistu sitten. Eli siitä kun lähdettiin, ja sitten 99 lopussa julkaistiin Dreamcasti. Joo. Ja mä voin näyttää täältä
Täällä jatkuu vielä katsojat. Täällä on hienoa. Täällä voisi että tunnin niin esitellä näitä juttuja pelkästään. Mikäs PC tää on siis? No, tässä on 2 PC, eli tässä on pää PC on niin DOS PC, se on Pentium ja Max, että siellä on niin pelit, demot, siellä on Gravis Ultrasoundit, Soundblasterit, täällä on Rolandin MT32, Rolandin Sound Canvasi on. Niin. Mutta sitten mulla on tällä kytkimen takana, niin tämä on se, mä näytän tämän, mitä tapahtui siinä 80 vuodessa. Tämä, eli toi Voodoo 3 varastettu Pentium 3, ja se on ollut myynnissä 99. Mä oon kaikki nämä hyvin tarkasti selvitetty, että niinku, eli kaikki pitää olla period korrektia. Niin kun miettii, että tosta vuodesta 79 mennään tähän, niin, joka on... Eikös Kuoke tullut joskus 94, 95? Joo, ja tämä Quake 3 Arena tuli niin 99. Joo. Niin 80 vuodessa mentiin tosta, että liikkuu toi teksä. Niin. Siitä 20 vuotta ja sitten tulee tämä. Sitten me ollaan tällaisessa niin kuin, ja siis tämähän näyttää edelleen teksä ihan, siis voisi sanoa modernilta sillä tavalla. Ja mä laitan hyvää äänentoistoa, että heti alkoi rämiseen täällä. Näkyy, täällä on kaikki voi kunnolla noista isostakin stereoista. Just sieltä joo. Tulee vähän jopa liian... Hei, kysymys Juuso sulle näin niin kuin ihan pelaamiseen liittyen. Onko sun mielestä niin kun toi pelien kehitys vähän niin kuin pysähtynyt tässä? On se ihan siis se... Niin. Kato, kun miettii tätä, niin jos joku sanoisi, että tämä tuli 3 vuotta sitten. Joo, niin se voisi, niin koska niin kuin tää CS-tyyliset pelit, niin eihän ne leveile millään grafiikalla. Se on niinku semmoista niinku, on se nyt hienompaa kuin tämä, mutta aika basic grafiikkaa. Ja kaikki, mä en ole itse pelannut näitä, mutta esimerkiksi joku Fortnite ja tämmöiset, niin eihän ne ole mitään. Ja sitten jopa ne muun muassa ne AAA-pelit, ne kaikista kalleimmat. Niin kyllä mä oon tätä puhunut paljon ja mun tuttavat on sanonut ihan samaa, että niinku, tästä oli vielä kova hyppäys, mennään 2002-2004, siellä tapahtui tosi paljon. Mutta esimerkiksi tämmöinen kuin Battlefield 3 peli esimerkiksi PC:lle, niin jos sitä katsoo nyt tänä päivänä YouTubesta, niin sä voisit ihan hyvin, se on tullut 15 vuotta sitten se peli, ja se näyttää ihan tämän päivän peliltä edelleen. Näin niinku, mä en ole mikään kova gamer-äijä eikä mitään, mutta... Joo, mä myönnän kanssa, että mä oon aika huono pelaaja, mä en osannut ampumapelejä pelata edes. Mutta niinku, sen verran mä oon seurannut alaa ja tällainen, mutta niinku, musta vähän tuntuu, että esimerkiksi niinku PlayStation 4 ja PlayStation 5 välillä, se ei hyppy ei mitenkään älyttömän iso kyllä. Niinku. Että siis tämmönen perstuntuma mulla on sitten kyllä. Joo, kyllä se niinku, se on niinku ruvennut se, kun nehän syö ne nykypäivän ne näytön ohjelmekin, nehän syö kiukaan verran jo sähköä. Siis ihan niinku järjettömiä, että siinä on tullut sellainen... Ja missä on niinku innovaatio, että tämmöisiä uusia peligenrejäkään ei oikein tullut, vaikka luulisi, että siis noi laitteiston kehitys mahdollistaisi uudenlaisia pelityyppejä, mutta tuntuu, että ei ole vielä mitään uutta tullut. Se on vähän, Mutta Kuusnepalla asiat oli kyllä toisin, että silloinhan innovaatio kyllä rulas kyllä ja silloinhan periaatteessa haettiin sitä, että mitä pelaaminen voi olla. Kyllä se oli semmoinen, sitä on niin vaikea selittää, varsinkin kuulostamatta hirveän semmoiselta, tai semmoiselta, että sä katsot omilla siis läpi, mutta se ei, kun tuo oma tenava, kun ne 10-vuotiaat ja alle, että kun niille, otat nyt vaikka alle 20-senkin ihmisen, niin niille viihde on loputonta ja käytännössä ilmasta ja arvotonta sillä tavalla, mutta kun meille se oli, siis sinäkin varmasti muistat, että siis VHS vuokraaminen oli, siis sekin oli tapahtuma. Että senkin piti miettiä rahat, puhumattakaan, että sä ostat pelin, puhumattakaan, että sä ostat ihan täysin täysin LP-levynkin, sekin maksoi ihan, siis että sä sait muutaman levyn vuodessa aina suurin piirtein. Just näin. Ja siis mä oon monta kertaa tällä kanavalla on sanonut se, että mä väitän sen, että nykyajan nuoret, tai siis nykyään tylsyys on voitettu. Joo, siis se. Mutta tässä on kolikon kääntöpuoli on se, että tilanne on tullut runsauden pula. Periaatteessa sulla on kaikkea koko ajan, mutta sä et löydä sieltä sitä, mitä sä haluat, mikä sua tyydyttää. Kyllä. Mutta toista se oli tosiaan siihen aikaan, kun tää oli siis tää oli sun ainoa peli, näin hieman karrikoiden, mutta niin, siis oli se, että niitä oli muutama valitettavasti kopiokasetti, koska se silloin myös se semmoinen työläisperheen elämä, niin se oli, silloin ei
ostettu koko ajan mitään uusia pelejäkään. Niin, mutta tää oli sellainen, kun se on semmoinen, että sun piti olla elossa 80-luvulla tajutakseen, että televisiossa oli 2 kanavaa. Just. Sitten tuli Pikku Kakkonen ja sitten alkaisi joku Ritari S 84, 85 alkas. Ja se oli erikseen, oli 3 sitten. Niin, ei ollut vielä. Tai mainos TV siis. Niin, tuli 2. Joo. Niin. Ja sitten siis 3 sekin tuli meille vasta 87, 88, kun se tuli. Kyllä se oli 80-luvun loppua. Oli pitkälti. Niin. Ja kun se televisio tuli, niin ohjelmat alkoi 6 ja sitten sieltä tuli joku dokumentti Inarin kalastajista ja sitten tuli niin ajankohtainen 2. Niin se tylsyyden määrä, niin kuin se kirjastohan silloin pelasti tietenkin paljon, että se pystyi lukemaan skifiä ja kingejä ja ottaa noita lainaa näitä sarjakuvia, mutta se oli sit kun tuli nää eka tosiaan noin vähän kevyemmät pelikonsolit, mutta 64 oli niin uskomaton murros siinä, että sulla oli tavallaan, sullahan on pelihalli, niitäkin sä näit jostain niin kuin lehdistä, tiedätkö luit. Ja sulla on yhtäkkiä pelihalli kotona. Just näin, ja sit se vähän toi semmoista yhteisöllisyyttä, vähän niin kuin, siis kun siinä oli pelejä vaihdeltiin. Kyllä. Käytännössä kopioitiin. Joo, niin. Mä en kauhean monta tyyppiä tiennyt, joka oikeasti osti pelejä. Joo, ei. Ja siis tässä on muuten pakko sanoa, että tuossa on niin tuolla hyllyssä on, niin tää on se, että Jonnet ei tajua minkä takia, täällä oleva, miksi tämä oli, se jolla oli tällainen värkki 80-luvulla, miksi se oli kingi, eli 2-pesäinen mankka, koska sillä pystyi kopioimaan noita kasettipelejä. Joo. Ja siis, mutta täytyy kyllä sanoa, että niinku, ei se aina ollut helppo saada toimimaan niitä kasettipelejä. Että siis jumalan kautta siinä sai niinku vääntää se äänipää. Miksi se niinku, siis se jotenkin lukee sitä niinku eri kulmasta siis se on niinku sen atsimut säädin. Se ihan fyysisesti säätää, kun siinä on se, niinku se joka lukee sitä magneettia, niin se fyysisesti säätää sitä pikkusen eri asentoa ja silloin se saa paremman niinku signaalin siitä. Että se on niinku hyvin. Mutta siis mä oon joutunut näiden kanssa taistelemaan ne samat asiat lävitse ja moneen kertaan vielä. Et esimerkiksi nyt tästä mulla on semmonen hieno kasettiasema, mistä voi säätää. Muistaakseni ne ledit oli tässä. Joo. Mulla on semmonenkin, mutta se meni taas yllättäen rikki tossa joku aika sitten, että se on korjauksessa. Onko sulla tällä perässä nyt semmonen vähän niinku Everdrive-tyylinen? Joo, eli tää on nyt. Kaikki voi kytkeä, ne aisot toimii, mutta tää nyt on suorattuna, tää on helppo ottaa varten, että siinä on semmonen toi Ultimate 154, että se simuloi ja emuloi sekä lerppuaseman että kasettiaseman. Ja sulla on varmaan siellä kohtalainen määrä pelejä. Siellä on kaikki, mitä ikinä on demot ja pelit julkaistu. Näytätkö joku disketin joku? Nämä on sun alkuperäisiä disketejä. Joo, nämä on näissä, mitä mä oon kerännyt niin kuin ajan myötä. Tää on itse asiassa, tää on ihan tamperelaiselta, mitä mä ostin jonkun pienen setin. Tää on heidän oma alkuperäinen lapsuusvuosilta täältä. Ja täällä on näitä. Täällä on se fiilis se, kun oli näitä, kirjoiteltiin ja sit laitettiin vielä noit highscore-tuloksiakin piti laitella varmaan. Ja se on just sitä. Mun näitäkin mä oon kerännyt pikkuhiljaa tämmöisiä, niinku, mitkä on niinku sitä oman aikakautensa sitä niinku parasta näkymää, mutta nää oli kans niinku, mut silloin ne esimerkiksi siis 10 tyhjää lerppua maksoi ihan rahaa. Joo, ei niitä noin vaan osteltu. Ja niitäkin piti säästää, että mennään sieltä infosta mennään hakemaan se ylihintainen. Tämä klassikko toi Skylines-biisi, mikä piti olla leffan lopputeksteissä, mutta ei ollut. Mä tätä aina mietin, siis tää oli hittipeli ja mulla on täällä näkyy, niin täällä on kaikki Cobran julisteet, koska se on mun mielestä Cobran juliste on, se on elokuvahistorian hieno juliste. Se on ihan sikahieno. Okei, Rambo 2 lähellä, mutta ja mä aina mietin, että miten tää musiikki liittyy tappamispeliin. Niin. Mä aina mietin jo lapsena, että hetkinen, että oikein sovit tähän. Niin, koska kun sä otat kommandon päälle, niin siinä on se meno ja meininki. Mä aina mietin, että miten tää biisi liittyy niinku siihen itse. Ja totta kai se leffakin tuli lainattua ja mä yritin kuunnella. En mä ikinä löytänyt sitä sieltäkään. Mut sit mä aikuisella kuulin, että se on niin kuin, että se jotenkin jäi sit pois siitä. Mä siis se piti olla lopputekstimusiikki, mutta ihan viime hetkellä se vaihdettiin. Okay. Ja siis se on varmaan niinku, nämä pelin tekijät on varmaan nähnyt jonkun niinku, esiversion siitä, missä se on ollut. Ja niillä on lähetetty se LP, että tehkää tämmönen. Miksi se vaihdettiin? Onko siinä mitään niinku tietoa? Ei mitään tietoa. Että niinku, se on varmaan Stallone, Stallonelta. Joo.
Ei tää sovi. Joo, niin. Ehkä tää on vähän liian tämmönen niinku mietiskelevä ja haikea biisi, niinku, kun ottaa huomioon, minkälainen elokuvan Cobra oikeesti on. Niin. Joo, se on kyllä. Se on tosiaan. Mutta tääkin on, nää on tämmösiä niinku... Mä muistan edelleen sen paikan, missä mä oon pelannut Cobra ekan kerran. Niin. Kaverin luona, tiiäksä. Ne on semmosia, ne on isoja semmosia, kun se jotenkin tulee sellainen välähdys aivoihin, että nyt tapahtuu jotain niinku hienoa, mikä tavallaan muuttaa sun elämää. Ne on semmosia. Mutta tää on ihan, siellä on lisämuisti. Amiga. Sit voi... Onko sullakin, tässäkin on sitten joku tämmönen... Onko se on niinku USB, että sä voit ladata... Niin. Näissä kaikissa on se idea, että mulla on hirveä tämmönen autistinen suhtautuminen näihin, että kaikissa pitää olla mahdollisuus alkuperäiseen median käyttämiseen, eli lerput, korput, kasetit. Joo. PC:skin on, sielläkin on aidosti pyörivät kovalevyt, mutta sitten mulla on täällä, että sitten sä voit niin ladata täältä sitten helpommin USB-tikulta. Silloin sitten kaikki, mitä on ikinä julkaistu, koska... Kyllä se sitä käytettävyyttä. Varmaan useimmat ihmiset haluaa tämmöistä. Joo, kyllä se ei tää voi sillä tavalla, että mä kirjoittaisin tekstit tuohon pelejä korpuille 50 ja sitten että se on pakko olla, noissa PC:ssä on sitten silloin muistikortit on D-asemana, että sä voit, että siellä on sitten ja sitten mun on se on pakko olla, koska sitten mä voit helpommin laittaa sinne pelejä ja ottaa backupit sitten ja mä voin laittaa ton. Mutta täällä on sitten esimerkiksi Indiana, se on se Last Crusade. Mä siis killinä luin Microbitistä tosta Last Crusadesta. Mä niin halusin pelata sitä, mutta en mä tuntenut ketään, kellä olisi ollut semmoinen PC, millä sitä voisi pelata. Niin. Joo, nää tässä mä joudun hirveän duunin käymään siltä olla lävitse, koska mäkin pelasin ainoastaan PC-peliä naapurissa, tietyllä CGA, muistaakseni näissä on nelivärinen joo. Ja sit mä pelasin siellä. Ja piipperi. Joo, Police Questia ja Space Questia. Ja sinne, mun mielestä sit sinne kyllä hommattiin ihan VGA-tietokone, mutta pelejä oli vaan muutama. Niin, mä oon joutunut hirveän työn käymään, koska mä en pelannut PC:llä silloin, niin mun on pitänyt oikeasti selvittää, että mitkä on ne, tiedätkö ne pelit, mitä sulla pitää olla siellä. Ja sitten näissä on se, että kun toskin on nyt 142 peliä, niin jokainen on pitänyt erikseen asentaa ja testata, koska kaikki muistaa sen, millaista se oli ne PC-muistihommat. Ja sitten kun täällä on 2 äänikorttia, niin se, että sä saa toimimaan, puhumattakaan nyt tässä on vielä tää Rolandin toi NT32, niin sit se on ihan... Ultima Underworld, se oli kyllä niin klassikko. Ja sitten Ultima 7. Niin sä oot itse testannut oikeesti. Jokainen on joutunut menemään ja sitten... Sitten se on muistiasetukset, että se on tuossa on semmonen... Niin, kyllä se jonkun autistipaperit saa ihan 4 kertaa ihan varmasti, mutta se on myös... Sitten kun sä oot kerran tehnyt ne, ja se on tämmöisessä paikassa, että jos tänne tulee ihmisiä, niin se on pakko olla. Ei se voi olla sillä tavalla, että kokeilkaa, kokeilkaa setapa tässä ja käynnistää se. Siitä ei tosi yhtään mitään. Joo, mä otan useimmat ihmiset ei osaisi tehdä sitä. Se ei ole, sanotaan, että se ei ollut mullakaan kyllä millään tavalla helppoa, mutta katsotaanko näitä vielä tässä? Heitä muutama sananen. Onko tää Texas Instruments? Ei, se on Toshiba. Se on Toshiba. Se on semmonen, näitä on siis nyt paljon enemmänkin. Täällä on siis täällä on myös kaikkien, miten se nyt sanois, 80-luvun PC-koneiden aika hyvä historiikki. Eli tuolla on ensimmäinen Mikromikko. Sekin on toimiva. Oho. Sitten on Mikromikko 3 on tässä pöydän. Hirveä näppäimistö, hirveä mohlo kyllä joo. Se on Commodore Amiga. Joo. Niin. Ja sitten no tuossa on vähän, tuo on semmoinen ensimmäinen, se on itselle tärkeä, koska isä toi se toi päivystyskoneeksi samanlaista Toshibaa. Ja niillä oli modemi, kun ne soitti tuonne energialaitoksen koneisiin. Ja se oli ensimmäinen, millä mä pääsin kotoa soittaa modemilla näihin purkkeihin. Wow. Mutta se oli siis Pohjanmaalla maksanut noi puhelut aivan törkeästi. Siis... Niin, eikö se ollut sillä tavalla, kun mä en tiedä oliko teillä Pohjanmaalla kauheasti purkkeja, mutta se oli aina kaukopuhelu, kun sä soitat purkkiin johonkin Helsinkiin. Kyllä, ja se oli siis, ne oli niin kalliita, että silloin ei pysty, että ne piti soitella niihin paikallisiin purkkeihin. Me oltiin niin kateellisia, kun isoissa kaupungeissa, Hämeenlinnassa, vissiin Tampereellakin ja Helsingissä ainakin, niin kato, siellä oli 6 jälkeen ilmaiset puhelut. No jaa, siis mä tiedän konseptin purki ja mä näin kun kaverit sitä pelasivat. Se oli hirveän jännittävää kyllä tämä purkkielämä, mutta siis se, että siis sulla tarvii olla puhelinlinja jokaista yhteyttä varten siinä. Joo, kyllä. Ja niillä oli oma siis, että jos oli niistä aina puhuttiin että ne on
niinku, kuinka monta nodea sulla on, eli yksi node oli aina sitä linjaa. Ja sun piti ostaa puhelinosa. Kyllä, jokaisen ne ei ole halpoja. Ja jokaisen modeemi ja sitten tarpeeksi iso tietokone, että se jaksoi jauhaa niinku niitä 4 yhtäaikaista käyttäjää. Siis. Ja ne oli, mä nyt tunnen tällaisia, se on vähän sääli, koska noista purkki BPS-ajoista ei ole mitään hirveän semmoista virallista missään kirjoissa kansissa sen takia, koska siihen liittyy se piratismi niin äärettömän paljon. Ja muukin rikollisuus. Joo, kyllä se... Kaiken näistä kamaa löytyy. Joo, kyllä sitten sanotaan, ja sitten sieltä siellä ihan siellä ruvettiin diilaamaan, kaiken näköistä, että oli niinku rahaa sit siihen. Mutta kaikkea tämmöistä, mä niinku tunnen ihmisiä, jotka on pyörittänyt paljonkin, mutta kovin moni ei halua ehkä, ei sitten halua enää nykypäivänäkään vielä puhua silleen. Mutta tää on siis Macintosh. Onko tää on ihan ensimmäinen Macintosh? No tää on toinen, että se on se. Plus se tuli hyvin nopeasti sen ekan jälkeen, mutta käytännössä tää on se... Eikö tää 82, 83, jotain semmoista? 84 tuli se ihan alkuperäinen, ja tää on 86 on tää Macintosh Plussa. Mutta siis tää on mun mielestä jotenkin hirveän sympaattisen näköinen, kun tää on kaikki tosi just tämmönen Apple-suunnittelu. Kyllä, tää on se siis pönttömäkissä näitä sanottiin, mutta se on äärimmäisen ikoninen. Ja siinä on, tuossa on sama prosessori kuin Amiga 500, eli samalla nopeudella. Mutta se mikä sen sitten erottaa, niin että tossahan ei ole, että tuossa on Steve Jobsin käskystä, niin piti olla aina mustavalkoinen näyttö tosi myöhään asti. Eikö se sitten arvostanut? Joo, silloin oli sellainen fiilis, että jostakin, että värejä ei tarvita, että se on terävämpi näyttö, kun siinä ei ole värejä. Mut kuitenkin, ja sitten siinä ei ole mitään erikoispiirejä. Se on sillä tavalla ihme, että noita pelejä saatiin ihan jollakin tavalla kuitenkin pyörimäänkin sillä. Mutta eihän noita, siis mä en ole ikinä ennen tätä mun keräilyuraani, mä en ole nähnyt Macintoshia livenä missään Suomessa. Joo, no siis tää on ensimmäinen mulle, mitä mä oon nähnyt. Ei niitä mä oon tänään nähnyt monta ensimmäistä. ja sit mulla on tossa, ne ei ole tässä näytillä, mutta esimerkiksi sit minkä tuli toi Macintosh 2 kautta FX, missä sit oli toi ensimmäinen toi värinäyttö, niin ne hinnat oli muistaakseni, jos otat nykypäivän rahaa, niin se on kuin 25 000 euroa. Vuonna 90. Että eihän niitä siis, niitä on ollut jossain niinku isoissa ehkä kouluista laitoksissa ollut sitten, jos sielläkään. Siis, sen mä muistan, että tiedätkö tommonen niinku, periaatteessa ei kauhean hyvä peli PC. Niin, siis ei todellakaan ollut rahaa, niinku, siis se oli 10 000 markkaa, niinku, mitä vähintään tarvittiin, että niinku, sä sait niinku, hyvän setupin. Joo. Ja näitä mitä mä selvitin, eli kun mä katsoin nämä, kun Microbitista tuli joka marraskuu tuli semmonen niin kuin hintavertailu, niin mä kattelin nääkin esimerkiksi mitä 99 oli, niin tommonen PC, uskomatonta, silloin oli jo kirjoittavat asemat ja DVDt oli olemassa 99. Joo, kyllä. Mutta sanotaan, että ei mulla ollut kuule. Mutta tommonen kone maksoi, muistaakseni tuolla mitä silloin Voodoo 3 ja Pentium 3, niin joku 15 000 markkaa. Ja se on ollut ihan hirveä rahaa, tiedätkö siis vuonna 99. Et ei semmoista ihan pelkillä niinku kesätiennisteellä sit ostettu. Niin, mikäs tää on? Tää on vuodelta 79. Wow. Tää on täysin mekaaninen. Mistä vuodelta? 79. Joo. Elikkä flipperi, pöytäflipperi. Joo. Tää toimii, voi olla vähän näköjään jo patterit vähän jumissa, mutta näköjään jotain nää Mut kaikki toimii silleen mekaanisesti, noikin plom kun olisi vähän paremmat patterit, niin ne mutta sitä voi... On pakko ottaa pois. Joo, se pitää hieman. Eli tää on 79 ja sitten tämä muistaa varmaan... Siis Suomessa ei varmasti semmoista ei ole, joka ei tätä olisi jossakin nähnyt. Ihan sikahyvä. Muistaakseni mullakin oli tämmönen. Joo, näitä on 2 eri versioita. Musta tää on se hienompi, koska täällä on valo. Ai. Sitten... ja vilkut. Mutta sitä voi miettiä, että kun nämä on tullut joululahjaksi, näitä on vedetty 4 vuorokautta putkeen. Että miten ne vanhempien hermot on ollut? Kun... Sitten tää oli Marion Sementtifaktori, niin tää oli kans niinku tuttu laite tää tämmönen. Eikö se ole yksi peli vaan? Se on vähän niinku elektroniikkapeli. Se on niinku elektroniikkapeli ja se heijastaa tuolta. Sitten oli Donkey Kong ja tässä on vähän valoa. Niin. Eikö men, täällä on sitten Ritariassa tarrat, mä en tiedä muistaa. Joo, purkka. Joo, ei se tullut purkasta jo. Joo. Voi. Joo. Purkkatarrat ja tässä on kerättynä semmoista, tiedätkö, 80-luvun haaveilua, koska mulla ei ollut ikinä näitä ei pystynyt varmaan kuin haaveilemaan. Niin. Ja sitten
Tässä on kovin Nikko, mitä on 87 julkaistu. Nikko, maan kautta, se oli kans iso juttu. Kyllä, Nikko piti olla. Joo, kaikilla. Joo. Niin. Ja mä oon oppinut, mulla on kaveri, joka on harrastanut enemmänkin näitä kaikkia kaukoradio-ohjattavia, ja sanoi, että Nikko oli ihan niinku täyttä shittiä suoraan sanottuna. Mutta kun Nikko piti olla, ne sai markkinoitua sen jutun niin hyvin, että siellä oli tosi monta kovempaakin, mutta tää on semmonen, mitä kaikki haulee. Tässä on aito neliveto, kuulee. Aito neliveto, jokaisella pyörällä vetää. Ja siis se toimii. Joo, itse asiassa Patterissa tarvitsisi varmaan luonne, mutta täysin muuten toimiva. Totakin mä 1,5 vuotta metästin, että saa järkevällä hintaa, koska noin menee 200 € eBayssä, noin isot Nikkot. Ja kaikkea tämmöistä sitten, mitä oli se 80-luvun ollut, sitä meillä ei ollut. Sitten tämmönen, mä en tiedä muistaa noita niinku... Viemaster. Joo. Täällä on mun aito alkuperäinen Ritari S on täällä sisällä. Ai että. Mutta tämmöstä se oli niinku... Joo, siellä näkyy. Jos se pitää katsoa valossa niin. Wow. Tommosella ja sit näillä elektroniikkapeleillä, ne oli se 80-luvun alun viihde. Näitä oli mun mielestä just tää mulla oli. Okay. Ja sit semmonen Zelda oli noista niinku Game & Watch. Ja sit varmaan ne vähän niinku, se oli, mä muistan ihan uutena, niin siis tuo R-kioskilta, niin sainkohan mä synttärilahjaksi. Ja tää on ollut varmaan ihan 90-luvun alkua tai 80-luvun loppua. Semmoinen Quicks elektroniikkapeli. Okay. Mutta mä veikkaan, että hyvin nopeasti kun Game Boy tuli, niin ne jäi vähän niinku historiaa sitten nämä Game & Watchit. Ne oli joo, mutta ne oli silloin sitten, tätäkään mulla ikinä ei ollut, mutta tämähän oli ihan hirveä 89, että sitten tuli vaan 90 toi alkuperäinen Game Boy, mutta se oli niinku ihan mieletön muutos siihen niinku, eihän siis suoraan sanottuna tosta ei näe yhtään mitään tästä ruudusta. Ei. Et jos tätä pelasi jossakin autosta muualla, niin sun pitää arvata mihin sä oot menossa, mutta silti se oli ihan uskomattoman hieno. Kyllä, joo, ja siis sehän on hirveän pitkäikäinen laite toi Game Boy. Että kyllä joo, siis toi tuli vasta ihan 98 tuli toi Game Boy Color. Just näin. Siitäkään ei näe mitään, mutta siinä on värit, mitä olen näkemättä sitten. Mutta tää on tämmönen... Kerrotko vielä loppuun tähän? Tää oli meidän tosi siistin näköinen tää Commodore PET, eikö niin? Joo, se on 70-luvun lopusta vissiin vai 80-luvun alusta? Joo, nyt mä en muista ihan tarkkaan, onko tää malli, onko tää 80 vai 81 vai 79. Niin. Mutta tää on se niin kuin, että 77 julkaistiin se ihan ensimmäinen PETti. Sitä vuotta puhutaan, se on niin kuin Holy Trinity vuosi, eli silloin tuli Apple 2, hetken, mä en muista. Sitten toi Petti ja TRS 80 tuli Jenkeissä. Ne oli ensimmäiset semmoiset niin kuin valmiit tietokoneet, mitä voi kotiin ostaa. Ja tää on sit se keskivälin julkaisu, että sit 80 jotain tuli vielä semmonen pyöreä muotoinen, semmonen, oliko se Porschen suunnitelma, mä en muista. Semmonen, ja sitten ne feidas kokonaan pois, että sitten tuli 60 ja 128 ja tällaiset. Mutta eikö tämä enemmänkin vähän tämmöinen toimistokäyttö? Joo, ei ei oikein pelikone niin ollenkaan. Ei, se ei ole harmittavasti kiinni missään, mutta sinnekin on tehty, kyllä sinnekin pelejä tehtiin, siis tiedätkö semmosia niinku, pongeja. Ei ehkä edes ton tasoisia, mutta kun tuossa ei ole mitään grafiikkaa, se on pelkkää tekstimoodia vaan koko. Kai siinä joku tämmöinen chorkki tekstiseikkailu saattoi olla. Ja kyllä semmoisia liikkuvikin pikkupelejä on kyllä niinku olemassa. Niin jo silloin. Niin tässä on siis sun joku tämmönen vanha kuva. Kyllä siinä on ihan ensimmäinen. Mun mielestä 86 saatu jouluksi toi 64 ja siinä on pikkuserkku on käymässä ton videopäkkinsä kanssa meillä. Ai, että tässä on just tää vaatetyyli, hiustyyli kyllä, ja toi huonetyyli, sisustus. Ja miten just noin ja sitten. Ja siinäkin on siinä on mustavalkoinen televisio niin kuin 64 kiinni, koska nehän niinku silloin ei edes ollut tiiäksä vielä. Ne oli aika harvinaisia matkatelevisiot silloin ja ne maksoi ihan riittävästi. Sit mä muistaakseni sain ton jälkeen, niin mä sain ton olohuoneessa olevan television mun huoneeseen, että mä sain väritkin sitten 64. Ja silloinhan oli semmoinen sitkeä urbaani huhu, että tiedätkö, nämä videopelit tai tietokone, jotenkin kun se kytkee telkkari, se vaurioittaa sitä telkkaria. Mulle ainakin sanottu, että et sä voi kauheasti pitää sitä, koska sitten telkkari menee rikki, niin kun, tiedätkö, että se jotenkin menee rikki siitä, että siinä niin pelataan sitten. Okei. Niin ehkä siis onhan se siis sillä tavalla ihan voi olla tottakin, että jos sä pidät samaa kuvaa tosi pitkään putkitelevision, niin sehän voi kyllä siis palaa, mutta sanotaan, että ne pitää olla kyllä niinku sitten niinku jo
aika pitkiä aikoja. Niin satoja tunteja yleensä sitten, että muutenhan sinne palaisi käytännössä kaikki kanavalogot olisi palannut. Joo. Mitä voi vissiin vieläkin tapahtua jossakin huonossa OLEDissä. Niin ja siis noissa uusissa justi OLED-telkkareissa se on vissiin ongelma, että jos sulla on pitkää ruutu, niin sit se pitää niinku sellainen puhdistaa sillä lailla, että siellä on se semmoinen ajuri, mikä tekee sen, mutta niinku... En tiedä, onko ne ihan uusimmissa semmoisia, mutta mä oon kuullut, että se on ihan oikeasti voinut tapahtuakin, mutta semmoinen oli, kyllä se oli ihan aidosti, että jos näkee semmoisen television, missä on ollut samaa kanavaa, tiedätkö vaikka 10 vuotta, niin sieltä erotti kyllä sen kanavan jonkun logon tai jonkun. Hei, muistatko, kun oli Tampereen tuossa linja-autoasemalla oli se aikataulu, sehän pyöri Commodorella pitkään. Niin, se on multa kato varmaan ohitte, kun mä oon tullut vasta, kato, silloin 99 tullut varmaan Tampereelle. Niin. Mutta se oli pitkään siinä linja-autoasemalla, se oli niinku aikataulut pyöri Commodore. Ja siis siinä selvästi näkyi, että televisio oli palannut ne tietyt. Joo, sitä moni on yrittänyt selvittääkin, että onko sitä enää tallesta vahingosta sitä 64, millä ne pyöri siellä sitten. Se on kyllä niin klassikko. Ja siis mä muistan, se oli pitkään vielä 90-luvulle se sama laite siinä. Okei, joo, niin kauan siis kun se purettiin siitä se semmoinen kioskirakennelma, mikä on siinä keskustorilla, niin se oli ihan siihen loppuun asti se 6 aikataulu siinä. Mä oon kuullut tosiaan, että tämän tietää, niin kaikki Tampereesta tuntee tämän, mutta se oli, multa tosiaan meni valitettavasti sitä ohjelta, mutta... Yes. Hei! Kiitoksia tosi paljon tästä esittelystä. Tää on todella sairaan siisti paikka kyllä ja ihan varmasti siis niin kun, tänne kyllä joku kerta pitää tulla kyllä niin kun, ihan sellainen iltaa istumaan kyllä. Ja tosiaan niin tän saa siis vuokrata. Kyllä ja omat sitten toki sinä toivoo, että sitten niin kuin, että tulee fiksuja ihmisiä, jotka saa kunnioittaa näitä, että sinä saa ottaa omaa virvoke juomaakin saa ottaa tässä sitten. Siinä sitten mukana, että tietenkin, Joo, eli sanos vielä, mistä sen voi sitten varata. Eli koneet.net voi mennä. Joo, mä pistän sen tekstin tuohon ruutuun sitten vielä. Että kyllä tää on semmoinen, että ainakin niin joku miesporukka voisi hyvin kuvitella just tämän meidän tyylisiä tyyppejä, mikä on 80-90-luvun niin kuin, tiedätkö, aikalaisia, lapsuuden elänyt siellä, niin tää on aivan varmasti niin kuin, tiedätkö, tuntikausiksi niin erilaista ihmeteltävää kyllä. Ja meillä on varmasti edes kaikkea niin kuin käsitelty tässä. Ei, tässä on se, että mä en edes muista enää, mitä täällä kaikkea on, mutta tässä oli pari porukkaa käynyt, niin sanotaan, että se 3 tuntia menee ihan silleen, että sitten että nyt jo lähdetään. Siis puhumattakaan siitä, että pelkästään 3 tuntia saa jokaiseen näihin pelikoneeseen käytettyä ihan helposti. Niin sanotaan, että siis kun 64 voisi pelata pelkästään 3 tuntia. Helposti. Puhumattakaan sitten, että sulla on, että on PC ja Amiga, niin se on ihan se on aivan tulee se tosiaan sitten tulee jo se runsauden paljon sitten tulee, mutta se on myös se idea, että on vähän niin kuin semmoinen, että mä halusin semmoista tietyllä tavalla pelihallifiilistä, mutta ei liikaa, mutta sillä tavalla, että sä voit sinne pelihallikin mentiin 100 kertaa uudestaan, koska eihän silläkään pelaaminen loppunut. Siis isommassa pelihallissa. Ehkä tässä sä oot varmaan hakenut enemmän sellaista olohuonefiilistä. Joo, kyllä jos on se, se on niin yhdistelmä kaikkea yhdistelmää sitä pikkuserkun miesluolaa, mikä oli silloin 80-luvulla, menit kuuntelemaan ne vinyylejä ja sitten yhdistelmä sitä R-kioskin VHS-vuokraamon kautta videovuokraamon fiilistä, kautta pelihallifiilistä. Semmoinen mikä, ne oli sellaisia, ne oli jotenkin, se kuulostaa jotenkin varmaan tälle hirveän sentimentaaliselta puhua, mutta Ville ainakin tietää mikä se oli se. Siis ne on semmosia lähtemättömiä muistikuvia päässä, kun sä meet sinne ja näet, että nostalgia. Tuossa on ne leffat ja vitsi kun mä saan konttoja. Ja onhan, nyt leffoista jos puhuu vielä sekunnin, niin siis edelleen tänä päivänä näistähän osasta tehdään vielä jatko-osia, mitä on 80-luvulla aloitettu. Just näin, että Predator, Aliensit. Just näin, että nythän tuli uusi Disney Plus Alien-sarja just. Niin. Ja Predatorissa on tullut se animoitu elokuva ja näin ja mitä kaikkea. Niin kyllä siis se on ihan, periaatteessa tässäkin voidaan sanoa, että kuten pelit on jymähtänyt siihen tiettyyn aikaan, niin jopa elokuvakin on jymähtänyt siihen tiettyyn aikaan. Että kyllä tuossa en tiedä, tämä on jotenkin niin vaikutusvaltainen aikakausi kerta kaikkiaan. Että Kyllä tässä. Niin. Kyllä. Hei, tosi paljon kiitoksia ja katsojat, niin tässä oli video. Toivottavasti olette tykännyt ja pistäkää kommenttia, mitä tykkäsitte tästä ja pistäkää myös kommenttia, että olisiko täällä hauska käydä ja näin poispäin.
Nyt sitten lopetamme tästä ja kiitos vielä kerran Juuso. Tää oli hienoa ja mahtavaa, upeeta ja mahtavaa, ettenkö sanoisi. Se on moro.